Moikka! Nyt on joulukuun 3. päivä ja mulle tulee vieraita. Mä teen joulutorttuja, koska on joulukuu. Mulla on tällaisia torttutaikinalevyjä ja mä teen jokaiseen. Mä teen ensin neliön ja sitten mä leikkaan jokaiseen kulmaan tällaisen halkion. Eli mä teen sen 4 halkioa tänne torttutaikinalevyyn. Ja sitten tänne keskelle mä laitan luumumarmeladia. Mä tykkään laittaa aika paljon. Se on hyvää. Ja sitten mä taittelen, mä otan aina joka toisen kulman täältä joulutortusta. Näin, ja mä puristan yhteen. Ja mä normaalisti laitan vähän vettä. Sitten se pysyy hyvin kiinni. Eli se on tämän näköinen. Ja mulla on, mä rikoin kananmunan, tässä on kuoret ja täällä on kananmunaa ja mä vähän sekoitan sitä. Mä voitelen tortut lopuksi ja sitten mä laitan uunin lämpiämään. 225 astetta ja tortut menevät leivinpaperin päällä tonne uuniin. Sitten lopuksi mä laitan vähän tomusokeria torttujen päälle. Tervetuloa vieraat